nyt ollaan tekemässä suunnitelmaa siitä, miten tästä koronakurimuksesta päästään pois. Ja hyvä niin. Tässä yhteydessä kokoomus on esittänyt otettavaksi käyttöön tällaisen koronatodistuksen, jolla tätä yhteiskunnan avaamista voitaisiin vauhdittaa. Koronatodistus tarkoittaisi sitä, että erilaisia tilaisuuksia, tapahtumia, konsertteja, teatteriesityksiä, festareita voitaisiin avata niille ihmisille, joilla on esittää tällainen todistus, jossa olisi siis joko otettu rokotus tai tehty tuore negatiivinen testi tai todistus siitä, että tauti on jo sairastettu. Ja näin me päästäisiin aikaisemmin avaamaan ravintoloita, museoita, kirjastoja, järjestämään festareita, konsertteja, teatteriesityksiä, elokuvateatteriesityksiä ja niin edelleen. Mutta Marin ja Krista Kiuru ovat sanoneet, että tämä ei käy. Että ei voida niin tehdä, että avataan joillekin, vaan pitää odottaa kuukausia ehkä, että voidaan avata apposen auki kaikille. Eli demareiden mielestä on parempi, että yrittäjät on edelleen yrittämättä, niiden alihankkijat on edelleen ilman töitä, taiteilijat, muusikot, näyttelijät, kaikki nämä ovat edelleen ilman töitä, ravintoloiden tarjoilijat ja muut työntekijät on edelleen ilman töitä. Parempi, että pidetään kokonaan kiinni, kuin että avattaisiin sille porukalle, jolla on esittää tällainen koronatodistus. Tämä on käsittämätöntä, vaikka se on saanut tuolla julkisessa keskustelussa tukea tämä ajattelu. Minusta se on käsittämätöntä. Se kuvastaa tämmöistä sosialistista tasa-arvoajattelua. Jos sulla on yksi lehmä ja mulla ei ole yhtään lehmää, niin otetaan sultakin se lehmä pois, niin sitten me ollaan tasa-arvoisia. Ihan niin kuin Petteri Orpo sanoi eilen A-talkissa, kärsitään sitten kaikki mieluummin kuin että päästäisiin aikaisemmin avaamaan. Tuolla somessa on jo aika hauskoja rinnastuksia, että ajokorttikin on paha juttu, koska meillä on valitettavasti sokeita ja muita sairaita ihmisiä, jotka eivät voi ajokorttia hankkia. Tehdään sitten niin, että kukaan ei aja autoa. Odotetaan sitä, että teknologia kehittyy niin pitkälle, että aivan kaikki voi ajaa autoa. No eihän me oltaisi Suomessa, jos ei tähän liittyisi sitten perusoikeusnäkökulma. Siellä on tohtori Muukkonen ja muut jo somessa kertoneet, että tämä on vastoin perustuslakia, tietysti. Ajatelkaa nyt Tanskassa, muualla Euroopassa, näin toimitaan. Voi niitä tanskalaisparkoja ja voi niitä muita eurooppalaisparkoja, kun niillä ei nämä perusoikeudet ole kunnossa toisin kuin onneksi meillä täällä Suomessa, jossa muutama perusoikeusprofessori sitten kertoo, että näin ei saa tehdä. Aivan käsittämätöntä. Tämä tällä kertaa. Moikka!